Moi! Tervetuloa taas kiinalaisen lääketieteen äärelle. Mun nimi on Aatos ja mä toimin akupunktiohoitajana Helsingissä Kallion lohikäärmeklinikalla. Tänään meillä on aiheena asia, joka koskettaa varsin monia. Eli tänään puhutaan purentavaivoista, tarkemmin sanottuna bruksaamisesta eli narskuttelusta. Tällä hetkellä itse tosiaan on vielä kiinalaisen lääketieteen opiskelijana. Nämä perusopinnot on nyt ihan loppusuoralla. Tarkoitus olisi valmistua parin kuukauden päästä. Mun päätyö tällä hetkellä on, että mä toimin koulutettuna hierojana Helsingissä Kampin Relalla. Ja aika usein tapaan siellä hierontapuolella ja viime aikoina myös ollut akupunktiopuolella ihmisiä, jotka puhuu siitä, että nämä leuat tuntuu tosi tiukoilta, tuntuu, että yöllä puree hampaita yhteen ja joskus puree päivälläkin hampaita yhteen. Ja se on tosi yleinen vaiva tällä hetkellä. Ja sitten on miettinyt, että mikä tätä ongelmaa voisi auttaa. Ja tällä hetkellä mun ajatus on, että ei ole olemassa mitään yksiselitteistä hoitoa tähän vaivaan. Mutta on monia asioita, jotka voi olla avuksi. Ja näistä haluan puhua tänään. Aika usein, jos bruksaamisesta, purentavaivoista kärsivä ihminen käy hammaslääkärissä, niin hammaslääkäri huomauttaa tästä, okei, että nyt näyttää siltä, että puret hampaitasi yhteen, että ne hampaat osoittaa epänormaalia kulumista. Ja monesti nämä hammaslääkärit saattaa ehdottaa purentakiskon tekemistä. Ja purentakisko, mä oon kuullut, aika monet on sanonut, että ne on saanut apua siitä purentakiskosta. Eli se voi olla ihan hyvä asia. Olen kuullut myös siitä, että joillekin tämä purentakisko on tuonut muita vaivoja, kuten vaikkapa aika pahoja päänsärkyjä. Ja monet sanoo, että tuntuu epämukavalta pitää jotain sellaista täällä suussa yöllä nukkuessaan, koska tämä bruksaaminen, narskuttelu, se tapahtuu nimenomaan nukkuessaan. Ja suuri osa bruksaajista ei ole edes tietoisia siitä, että ne narskuttelee niitä hampaita yöaikaan. Mutta joo, se purentakisko on aika semmonen yleinen, mitä siihen käytetään. Sitten on myöskin mahdollista tehdä hierontaa purentalihaksille. Eli itsekin kun teen hierontatöitä, aika usein käsitellään just leukojen ja ohimojen aluetta. Että nämä kaikki on sellaisia lihaksia, mitkä liittyy tähän asiaan. Ja sitten on olemassa sellaisia erikoistuneita purentalihashierojia, jotka tämän pinnallisen hieronnan lisäksi hieroo myös tältä suun sisältä. Ja on kuullut, että se on myöskin auttanut monia tässä vaivassa. Eli olemassa ihan tavallisia hierojia, sitten olemassa hierojia, jotka on saanut erikoiskoulutuksen tähän purentalihashierontaan. Ja sitten on olemassa myöskin tällainen hieronnan laji kuin voice massage, joka on tarkoitettu ääntä käyttäville ihmisille, kuten vaikkapa laulajille ja puhujille, esiintyjille. Ja he myös tekee purentalihashierontaa osana tätä yleistä hoitoa. Itsekin olen ajoittain kokenut tätä narskuttelua. Monesti saattaa huomata ihan päivittäisessä elämässä, että puree hampaita yhteen. Jotenkin jännittää tätä leukojen aluetta. Niin yksi sellainen hyvä asia, mitä meistä jokainen voi tehdä, on alkaa kiinnittää huomiota tähän,
että miltä ne leuat tuntuu. Jos me huomataan, että me jännitetään niitä leukoja, niin sitten kannattaa ehdottomasti kannattaa opetella rentouttaa sitä aluetta. Eli tietoisesti rentouttaa sitä myös nukkumaan mennessä. Se on ihan hyvä asia, mitä voi tehdä. Netistä voi myöskin löytää erilaisia rentoutusharjoituksia, joilla tätä leukojen aluetta voidaan auttaa. Myöskin hierojakoulun aikana puhuttiin sellaisesta käsittelystä tai sellaista rentoutusharjoituksesta, mikä tehdään käyttämällä apuna viinipullon korkkia. Eli siinä harjoituksessa laitetaan tänne hampaiden väliin 2 viinipullon korkkia ja pyritään tietoisesti rentouttamaan sitä leukojen aluetta. Vähitellen huomataan, jos sitä harjoitusta tehdään päivittäin, niin huomataan, että tämä alue rentoutuu tosi ratkaisevalla tavalla, joten se on myöskin jotain, mitä jokainen voi tehdä kotonansa. Sitten vaikeissa tapauksissa on kuullut, että lääketieteen puolella näihin purentavaivoihin käytetään myöskin botoksi, eli botuliinitoksiini hoitoa, eli laitetaan pistoksia, jossa tätä botuliinitoksiinia, joka on hyvin voimakas hermomyrkky, niin sitä laitetaan tänne purentalihasten alueelle. Joillekin mä tiedän, että on laitettu tänne otsan alueelle myöskin. Ilmeisesti silloin, kun nämä purentaongelmat on yhteydessä migreeniin, niin silloin sitä voidaan laittaa myös tänne otsan alueelle. Ja sitten joidenkin mukaan tämä auttaa hyvin tehokkaasti. On kuullut mun joiltain asiakkaalta, että se auttaa hyvin tehokkaasti. Mutta sitten mä oon myös kuullut, että jossakin tilanteissa nämä voi antaa myös jotain kipuja, nämä pistokset. Mutta sitä pidetään myöskin, että se on potentiaalisesti aika tehokas tapa hoitaa tätä, jos haluaa mennä sille puolelle. Itse kun opiskelen ja harjoitan kiinalaista lääketiedettä, olen tehnyt myös tämän kaltaisia hoitoja ihan akupunktion keinoin. Ja akupunktiossa olen tehnyt yleensä semmoisen 2-osaisen hoidon, koska aina ajatellaan sillä lailla, että ajatellaan myös sitä kokonaisuutta. Eli on tämä oire, joka on täällä meidän leukojen alueella, niin se on yksi osa, mutta se laajempi kokonaisuus on se, että kun nämä on kireet, niin silloin esimerkiksi meidän tämä kallon pohja yleensä on todella kireä ja sitä kautta myöskin yläselkä on yleensä todella kireä. Eli kun me ollaan akupunktiossa tehty näitä hoitoja, ollaan hoidettu paikallisesti täältä purentalihasten alueelta, se on ensimmäinen hoito, ja sitten toisessa erässä ollaan hoidettu yläselkää tai koko selkää, riippuen vähän tilanteesta. Ja tästä on tullut oikein hyvää palautetta, että jotkut mun asiakkaat tai potilaat on sanonut, että ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tuntuu siltä, että tämä leuka on oikeassa kohdassa tai tämä leuan alue on rentoutunut, niin se on myös yksi erittäin hyvä keino hoitaa tätä. Mutta mun ajatus tällä videolla on sanoa, että ei ole olemassa mitään yksiselitteistä hoitoa tähän ongelmaan. Et uskon, että jos joku keksisi tämmöisen yksiselitteisen hoidon, joka varmasti auttaisi kaikilla ja pysyvästi, niin sitten hän todennäköisesti olisi miljonääri tässä vaiheessa, koska tämä vaiva on niin yleinen. Ja useimmissa, ellei jopa kaikissa näissä hoidoissa on sillä lailla, että tämä vaiva, sillä on taipumus tulla takaisin. Et esimerkiksi vaikka akupunktiossa, kun me ollaan tehty tämä hoito, niin joillekin se auttaa joitakin viikkoja, joillekin se auttaa joitakin kuukausia,
mutta monesti se vaiva tulee takaisin, eli ne menee uudestaan jumiin, ne menee uudestaan kireäksi. Niin tähän ei välttämättä voida löytää sellaista pysyvää ratkaisua. Mutta sitten voidaan taas ajatella, että se on vähän niin kuin parturissa käyminen, että kun me käydään leikkaamassa meidän hiukset tai meidän parta, niin se ajatus ei ole, että meidän hiukset ei enää ikinä kasvaisi takaisin, vaan ne taas jossain vaiheessa kasvaa ja sitten täytyy käydä taas leikkaamassa. Niin vähän samankaltainen ajatus. Mutta sitten jos halutaan katsoa enemmän tämän ongelman syitä, niin tosi useissa tilanteissa, kun on tätä purentaongelmaa, kun on tätä niskan, kallonpohjan, yläselän kireyttä, niin silloin yksi tosi tärkeä syy tähän ongelmaan on stressi. Eli se saa meidät jännittää näitä alueita. Ja monesti sitten yöllä, kun meidän olisi tarkoitus rentoutua, niin silloin tavallaan tämä stressi ja tämä jännitys, ne voi purkautua tuon kaltaisena oireena, että purraan niitä hampaita yhteen. Niin tässä suhteessa olisi tärkeää pyrkiä elämään elämää, missä stressiä olisi vähemmän. Siitä ei kannata ottaa stressiä, että haluaa päästä kokonaan eroon stressistä, koska se ei ole välttämättä mahdollista. Joten se stressin välttäminen ja sitten myös erilaiset rentoutusharjoitukset, meditaatio, joogaaminen, tämän kaltaiset voi olla tosi hyviä. Ja myöskin taas jos katsotaan akupunktiopuolelta, niin on ollut aika monia hoitoja, jossa tarkoitus on semmoinen yleinen rentouttaminen, yleinen stressin vähentäminen ja unen laadun parantaminen. Niin tällaisissa asioissa myöskin voidaan saada apua akupunktiosta. Musta tuntuu, että olen puhunut tarpeeksi tälle videolle. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän filmin. Toivon, että tästä on sinulle jotain apua. Ja halutessasi voit katsella myös näitä muita filmejä tällä meidän kanavalla. Niitä on jo yli 10. Ja ihan kiva, jos haluat tilaa tämän kanavan. Ja totta kai smash the likes. Niin se aina ilahduttaa YouTuben sisällön tuottajia. Oikein hyvää syksyn jatkoa. Ja nähdään taas seuraavalla kertaa.